Tappeera. Jokioisilta. Läheiset ihmiset. Sitten urheilu ja kyllä aamukahvi on semmonen, mitä ilman ei tulla toimeen. Tää on paha, aika harvoin pystyis ärsyyntymään mistään, mutta jos pyykkivuori kasvaa liian suureksi, niin se voi ärsyttää. Mulla ei oikeastaan muita harrastuksia kuin pesäpallo. Juho Hakli. Luulis, jopa toivos. Topi Sorsakoski. Joku Topi Sorsakosken biisi. Yleisin on lounas. No kyllä kanaa ja riisiä tulee niin paljon tehtyä, että pakko se olla jossain muodossa joku semmoinen systeemi. Lappi. Joskus aikanaan mä oon tehnyt muutaman ylimääräisen sarjan penkkiä, jos on ollut mahdollisuus, mutta ei ehkä enää tänä päivänä sekään. Älkää miettikö tai murehtiko liikaa. Korkeat pomput. No, lukkarin tekemät palot näpyistä on yleensä hienoja suorituksia. Ennen peliä, ennen kuin lähdetään kentälle tai oikeastaan ennen kuin lähtee kopille kotouta, niin silloin on varmaan jännittävintä. Eteenien näkökulmasta tauot voisi olla vähän lyhyempiä, että ei ehdi kohmettua päivät niin kovasti. No, saarikentällä en ole koskaan voittanut, niin sanotaan se. Kyllä, Konsta Hyötyläisen tekemistä on mukava seurata, että siitä ei koskaan tiedä, mitä se savolainen saa päähänsä, että sieltä voi ihan tapahtua mitään, vai voi vaikka kiihtyä 0-100 ihan sormia napsauttamalla. Uudistunutta joukkuetta kannattaa tulla ilman muuta katsomaan.